Näin se vain syksy saapuu Suomeen. Tämänkertaisen jakson aiheena on potkupyöräily, pyöräilyvaatetus ja oheisliikunta. Tervetuloa kyytiin! Lähdin tekemään tämmöstä tavanomaista noin 10 kilometrin mittaista sunnuntai-lenkkiä. Valitsin pelivälineeksi pitkästä aikaa kickbiken. Kickbike on oikeastaan fillarina vähän erikoinen vehe. Muistuttaa hieman potkukelkkaa ja potkulautaa ja polkupyörää. Tämä kyseinen vehje on meikäläisen tallissa ollut jo 2 vuotta piakkoin. Ja suhteellisen vähällä ajolla. Nyt kun katson mittaria, se näyttää 491. Voi olla, että tämän lenkin aikana pamahtaa semmonen 500 kilometriä täyteen. Päädyin tämän aikanaan ostamaan, koska halusin jonkun tämmöisen oheisliikuntavälineen silloisen varastetun maastopyörän tilalle. No, sitten oli aikomukset siinä alussa aika korkealla, että tästä tulee semmonen kaikkien aikojen brevettivehe ja tälläkin lähdetään vetämään samoja matkoja mitä maantiekilpapyörällä. No vaan sitten siinä kävi sillä lailla, että mä tällä tein jotakin iltalenkkiä. Aina silloin tällöin potkuttelin lyhyttä työmatkaa. No sitten tuli kesä ja brevettien aika ynnä kaikenlaisen muun fillaroinnin aika. Oli niin monenlaisten muiden juttujen aika. Tämä kickbikenkin vähän niinkö jäi sinne sivuun. Pari videotakin tein tästä silloin alussa. Sitten jotakin videomateriaalia kuvasin tuossa 2020 vuoden alkupuolilla. Mutta niiden videoklippien kanssa kävi sillä tavalla, että aika ajoi niiden ohi. Ei tullut koskaan editoitua, kun oikeasti oli niin paljon kaikenlaista muuta siinä videonleikkauspöydällä. Siirtolapuutarhan ympärillä on kauniita syksyn värejä. Lenkin aikana on mukava pysähtyä ihastelemaan niitä. Katsotaan nyt ihmeessä vähän tarkemmin ja lähimpää, miltä täällä näyttää tänään. Kävi siis semmonen hauska juttu tuossa nyt kameran kanssa, kun kahtelin sitä okulaarin läpi, että siinä oli ihmeen lämpimät kesäiset värisävyt. No siinä oli joku taidesuodin mennyt itsestään päälle tuossa kamerassa ja värit oli huomattavasti lämpimämmät kuin tässä meneillään olevan syksyn todellisuudessa, jota omilla silmilläni aistin. No onneksi tuo materiaali ei ole menossa mihinkään puutarhaohjelmaan tai iltauutisiin. Näillä pyöräilyvideoilla ei ole niin justiinsa, jos joskus on vähän filtteri päällä. No vaan sitten se aika, kun kickbike on vähän passiivisena seisonut tuolla tallissa. Sinä aikana minä olen ehtinyt harrastaa brevetöintiä ja kehittää sitä itselleni semmoista oman näköistä lajia. Mietiskellä missä tykkään ajella, minkä mittaisia matkoja, milloin tykkään ajella. Tavallaan olen saanut itseni ajettua sisään siihen lajiin, joka on mun pyöräilyaktiviteeteista ehdottomasti ykkönen ja lempparini siis. Ja sitten kun tässä nyt on 4 vuotta näitä pyöräilyvideotakin kuvannut ja yleisöä on tullut ihan mukavasti sekä Suomesta että ulkomailta. Ja nämä ralli-englantitekstitykset auttaa kansainvälisiä katselijoita ymmärtämään mistä tässä touhussa on kyse. Niin voidaan sanoa, että oma juttu siihen kaikenlaiseen fillarointiin ja videoiden tekoon on löytynyt. Se on pitkän matkan pyöräily pääasiassa vintage-kilpurilla. Mutta sitten kun alusta asti tässä
koko touhussa on vahvasti kulkenut mukana muukin liikunta. Ulkoilu, ruoanlaitto ulkona, jonkunnäköinen maastopyöräily, kaikenlainen muu pyöräily sinkuloilla, mummopyörillä. Ai niin, ja tietysti fatbike-meininki kesälomalla sekä sähköllä että ilman. Mä oon miettinyt, että kaikki muu pyöräilyyn liittyvä millä tahansa pyöränäköisellä välineellä on sitten semmoista oheisliikuntaa, joka tuo voimaa siihen pitkän matkan pyöräilyyn ja pitää peruskunnon yllä. Eli aina kun meikäläisen pyörän selässä näkee, niin sitä voi ajatella, että sitä ollaan joko menossa töihin, ajamassa pitkää matkaa, käymässä kaupassa, pyöräilemässä ihan huvikseen muuten vaan. Mutta siinä kuitenkin on aina se ajatus, että se peruskunto, mitä mikä tahansa pyöräily kartoittaa, tähtää siihen, että pitkillä matkoilla jaksetaan. Kyllä hyvän tähden hanhia riittää. Tuosta suunnasta vissi on tulossa noita hanhiparvia, jota mä tuossa jokivarressa äsken bongailin. Hyvän tähden sentään. Siinähän porukkaa niin osallistujia Vätternrundanilla tai Pariisissa. Onhan se myös sillä lailla, että kaikki se peruskunto, mitä tässä kaikenlaisessa pyöräilyssä karttuu, se auttaa myös jaksamaan arjessa. Ja se on kuitenkin mun mielestä syytä pitää mielessä, kun puhutaan liikunnan tuomista hyödyistä. Terveys ja arjessa jaksaminen. Siinä on kaksi kovaa tekijää. No sitten vois vielä hetkisen miettiä sitä, että oliko tämä kickbiken hommaaminen järkevää. Onko tällä käyttöä? Kyllä kun sitä nyt on heittäytynyt filosofiseksi ja miettinyt tämän merkitystä oheisliikuntavälineenä, niin kyllä tässä todellakin on. Tämmöisiä asioita, kun tässä pyörittelee mielessään, se oikeastaan innostaa, että tällähän voisi käydä välillä potkimassa työmatkaa. Ja ainakin kerran viikossa käydä jonkun vapaavauhtisen ja vapaamittaisen ulkolenkin heittämässä. Ei niinkään se määrä, mitä tälläkin ajellaan, vaan se, että tämä vehkeen selässä olisi hauskaa. Mutta eihän potkupyöräilynkään vaan pelkästään tarvi olla siirtymistä paikasta toiseen tai huvikseen lenkkeilyä. Hyvänen aika, tuossahan on tuo tarakka edessä. Ja minä omistan polkupyörä- ja sivulaukut. Siinä on vaan mielikuvitusrajana, mitä sinnekin pakkailee. Tässä kun vuosi etenee ja uudet kujeet koittaa, kuka ties, minusta tulee kickbike-päkkeri. Mihinkään hirveän pitkille viikkotolokulla kestäville yödylireissuille en voi lähteä, mutta voihan sitä olla sellainen sunnuntai kickbiker-päkkeri. Kickbacker-biker, no mikä hyvänsä. Ehkä saat käsityksen mistä puhun. Silloin kun ajettiin sitä jokigravel-juttua, niin tämä pätkä oli ehdoton helmi. Tosin siis tämä on sellainen pätkä, että polku on kapea, ympärillä on metsää, ihmiset haluaa kenties kävellä täällä rauhassa ja ulkoiluttaa koiria ja nauttia ulkoilmasta. Että kun tämmöisessä maastossa, tämmöisellä polulla ilmaannutaan pyörällä ihmisten selän taakse, niin sitä on syytä olla hienotunteinen. Silloin kun sitä jokigravelia ajelin, niin tässä yksi mummo käveli meikäläisen edellä. Soitin kelloa, hän ei kuulu mitään, taisi olla huono kuulo. Sitten huikkasin, että tuun tätä parin metrin takaa pyörällä. No hän säikähti, mutta kiitti kuitenkin, että ilmoittelin itsestäni. Sitten yksi asia, jonka olet saattanut huomata näissä videoklippeissä on, että meikäläisellä on uusi pyöräilytakki. Pidetään tässä pieni tämmönen catwalk, uimapukukierros.
Tämmönen Gore-Tex-takkihan tämä siis on. On tulossa tuuliset säät ja syksyä ja talvea ja tees mitä. Räntää ja vettä ja lunta vaakatasossa muutaman kuukauden sisällä. Täytyy pukeutua lämpimästi. Täällä on alla pyöräilyseuran peliasu. Jalassa ihan tavalliset tuulihousut ja lenkkarit ja urheilusukat ja sitten tämmöset talvimallin lobsterihanskat. Nämä ostin samalla kun ostin tämän takinkin. En mä muuten olisi uutta takkia ostanut, mutta kun se aika pitkään mukana kulkenut, erittäin monessa käytössä ollut vihreän värinen takki otti ja hajosi. Siitä pimahti vetskari yhtenä aamuna, kun olin töihin lähössä. Joten se siitä. Se takki tapasi niin sanotusti kohtalonsa ja lähti roskikseen. Mutta toivottavasti tämä tarjoilee viileisiin keleihin mahtavat lämpimänä pysymiset ja ulkoiluhetket. Tämä on ensimmäinen ulkoilu tämä takki päällä. Varmasti sopii hyvin pyöräilyyn ja miksei hiihtoon, hölkkään, juoksuun, kävelyyn. Monenlaisiin tämmöisiin ulkoilulajeihin, jossa täytyy lämpimänä pysyvä. No niin, eiköhän siinä ollut sananen tästä takista. Uimapukukierros näissä syksyisissä maisemissa alkaa tulemaan päätökseensä ja kickbike-lenkkini tänä kauniina sunnuntaina jo tutuksi tullutta jokigravelin reittiä pitkin saa jatkua. Nyt täytyy sanoa, että olen varmasti tämän pyöräilyvideon tämmösen filosofisimman osuuden saanut päätökseen. Eli puhuttua kaikki asiat, joita mielessä oli. Kickbikea, pyöräilyfilosofiaa ja pyöräilyvaatetusta. Voi vitsi, siellä on komia auringon kukka tuossa palstalla. Kurkataanpas sitäkin vähän lähempää. Kesällä heinäkuussa, kun oli hirveät helteet, kävin muun muassa Haltialassa vähän syömässä ja nauttimassa virvokkeita. Silloin kun aurinko vielä paistoi kirkkaalta taivaalta. Ennen erästä sellaista reissua tein pientä modausta ja laitoin tuon takakiekon tuohon ylempään slottiin tuossa takahaarukassa, kun siinä on 2 erilaista vaihtoehtoa, mikä tarkoittaa sitä, että astin lauta laskeutui hieman alemmas, jolloin mun tuntumani mukaan on pikkusen kevyempää potkia, mutta se taas tietysti tekee sen, että maavaraa on huomattavasti vähemmän. Ja sitten kun katsotaan tonne pohjaan, niin se on ottanut osumaa aika moneen kivetykseen. Että se on sen keveyden hinta, mutta nuohan nyt on lähinnä kosmeettisia pikku skraiduja, jotka ei sinällään menoa haittaa. Elämän jälkiä tähän vehkeeseen tulee joka tapauksessa heti, kun sillä liikkeestä lähdetään pois potkimaan. Toivottavasti kickbikella ajetut kilometrit lisääntyy tässä syksyn ja talven myötä. Ja tälläkin vehkeellä tulisi sitten tehtyä erilaisia juttuja. Sunnuntailenkkejä ja pikkuretkiä ja vaikka kickbike-päkkinkiä. Tämmöisen oheisliikunnan merkeissä. Ja kuka ties vielä joskus vedetään pitkää matkaa, ikään ei tiedä. Mutta sitä odotellessa minä toivotaan iloa sinun päivääsi ja takkuu varmasti nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus jonkinlaisten pyöräilyaktiviteettien merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Heippa!